Mennäänkö kävelylle? Häh? Käydäänkö kävelylle? No käydään pikku kävelylle. Otetaan sitten toi auto tosta menee. Otetaan autoa, että se menee. Sitten lähdetään kävelylle tuohon. Volvo meni. Sitten lähdettiin. Pikku kävelylle. Laitoinkin jo etänä käyntiin tuossa. No. No. Mites tää? Tää menee. Täällä on näköjään jotkut mölinät käynnissä. Mistäköhän johtuu? Mikä täällä mölisi? Laitetaan täältä nyt sitten. Täällä pitäisi kone olla päällä, kun mä valo palaa. Mä laitoin sen jo etänä käyttöön. Tuli tällainen Pelkinin verkkokortti. Tartten tohon yhteen koneeseeni. Tarvin 3 eli verkolle, niin tarvin ton ohjauksen. Ja laitetaan tonne. Tonne ja onks tää? Ei tää. Laitetaas tosta mä eilen ton katsoin, että se on 3 tuntia toi nauha. Vaihteeks vähän formulaa koneelle? Tosta toi päälle ja vähän formulaa. Mitäs tosta noin? Lähes nyt. Noin, nyt se lähti. Nyt kelataan ihan alkuun kaikki. Ai, nyt painaa liikaa. Tässä on sellainen tyhmä piirre tässä vehkeessä. Ai niin, nyt mulle 7, 8, 9, 10, 20. Muistetaan sitten, hei, 10, 20 olisi toi nauhan lopetus. 10, 20. Toi menee nyt tuolla talteen. Vähän ripsuu, mutta 10, 20 niin. Mä en tiedä, mitä täältä tulee. Vanha nauha on kuin taivas. Joo. Äänet menee siellä ja ahaa, meillä on taas ollut täällä sähköä viemässä tää koko monitori. Se kun ei sammu tossa. Se pitää nappulasta sammuttaa. Se on monta kertaa jäänyt. Siinä on taas 60 wattia mennyt harakoille. 60 wattia on mennyt taas harakoille siinä. No ei se maailma siihen kaatuu, mutta jospa se siitä. 10-20, mä sanoin, joo. 10-20. Ton vois sammuttaa tosta, ettei me harakoille. Jotain tähänkin tilaa olisi hyvä laittaa semmonen, kun täällä ei koskaan nukuta eikä tehdä mitään. Täällä ollaan. Niin liiketunnistin, että kun havaitaan liikettä, niin 30 minuuttia olisi valot päällä. Ellei, tai silleen, että jos studio ei ole päällä, silloin noita ei välttämättä tarvita. Mutta siis tämmöinen jotain automatisointiahan tänne pitäisi ruveta tekemään, että saadaan silleen mukavasti tehtyä näitä juttuja. Että ja siinä on muuten toinen monitori, mikä
mikä on aina päällä. Tosin tässä tilassa on tää... Niin, nyt se saattoi jäädä ihmisille semmoinen käsitys, että se on aina päällä. Se on, siis silloin kun täältä tilasta lähdetään, niin täällä sammutetaan kaikki sähköt täältä. Mut joo, 10-10. Tähän tarjoaa valmiiksi 10. Onks tääkin joku kuunteleva, ajatteleva? Kattokaa nyt. Tää on jo sitä mieltä, että 10-10 pistetään herätysajaksi. Hetkinen, onks mulla kello oikeassa? Miks mä laitoin 7-8-9-10? Miks mä laitoin tolleen? Laitetaan 10, niin no, laitetaan 10-15. Laitetaan 10-15, niin vähän enemmän kohdalla. Nyt pitäis nauhojen taas nimittäin iloisesti pyöriä ja tuleekin F1 täällä. Ei, täällä on salkkarit näköjään. Salkkarit näköjään menee tässä. Hei, sitten niitä aamulääkkeitä täältä. Salkkarit menee täällä näin. No, ne joutaa ensin menemään siinä. Ja sitten meillä jäi tohon toi telkkari, millä me testattiin. Siis tosta teksti-tvstä, analogisesta teksti-tvstä, niin täällähän on vielä varteen otettavia maita oikeesti, missä on ihan analogiset systeemit käytössä, niin ei laitevalmistajat voi jättää sitä niin kuin toimimatta, koska kyllä sieltäkin varoja näille yhtiöille niin paljon tulee, että olisi tyhmää jättää ne huomioimati. Mutta eihän täällä ihmiset sitä silleen ajattele. Miten tää on? Tälleen jäi. Nyt lähdetään taas hoitamaan firman asioita. Kiitos ja kuulemiin. Ei laiteta ihan kiinni, ei laiteta vähän kättä tosta. Ja tästä lähtee nää poikki. Joo, nyt on aloitettu ne sähkön säästöpileet. Nyt säästetään sähköä. Ja kyllä mitä noita graafeja kattelin, niin on se tippunut jo. Mä oon saanut 150 wattia nipistettyä kulutusta. Se on aika hyvin mun mielestä. Voidaan niin kuin sanoa, että ollaan onnistuttu tässä hommassa. Jaaha, se olisi sitten tällainen skannaus tuokio. Millähän tän sais nyt tähän silleen kuvailemaan, että nyt on sit näköjään viime vuoden sähkölaskut kaikki hoidettu. Nyt ollaan nollilla. Tää pitää skannailla talteen.
on hyvä olla nää asiapaperit tallessa. Täällä on näköjään hallinto-oikeuden päätös sitten tossa. Otetaan sitten tästä näin. Skannataas tosta noin. Pitäis lähtee. Noin se lähtee. Tääkin, kun olisi hoidettu tämä asia silleen niinku järkevästi, niin tässä nyt sitten viime vuoden sähkölaskuille tuli sitten hintaa tollanen 20 000. Kannattavaa. Tän takia Suomessa menee muuten huonosti, kun täällä ei käytetä missään järkeä. Sitä tervettä järkeä ei käytetä. Siinä on ihan oikeasti syy, miksi Suomessa pyyhkii huonosti. Se terveen järjen käyttäminen on nimittäin valtionhallinnossa oikeasti kielletty. Ikävä kyllä. Tän sähköhomman takia, niin kun olisi valtio tohon sähkökriisiin jollain tavalla varautunut, niin tällaistakään episodia ei olisi tullut. Ja siinä mä olen kyllä sitä mieltä, että kaikesta parashan olisi, että jokainen yrittäisi sähkölaskunsa hoitaa itse. Mutta kun nyt ikävä kyllä meidän päättäjämme on sitä mieltä, että edes näitä rahoja et voi mistään tienata. Niin, kun et voi tienata tuollaista rahaa, niin se tarkoittaa silloin sitä, että silloin jostainhan se on otettava. Ja nyt se tuli sitten valtion varoista. En tiedä kuinka. Miksi täällä hyökkää tää control panel koko aika tähän nenään eteen? Mä en tiedä, tää kone on alkanut tekee ihmetemppuja. Mä en tiedä mistä se. Onks mulla virus täällä vai? Tossa on kans yksi päätös. Nää papereet tulee kans ihan älyttömästi. Sitten otetaan tuolta toi Rosvo-palvelin, viranomaiset ja Lahti sosiaalipalvelut 2023 ja 19.4.2023 TT-päätös. Miksei tää on tääkin kyllä saatu. No, laitetaan se nyt tonne. Mä en tiedä, pitäisikö mun vaihtaa tässäkin näppäimistä. Onks tässä nyt sitten joku vika tässä mun näppiksessä? Täytyy laittaa kaikkiin samat näppikset. Kun mulla on... Mulla on useampi näppäimistö täällä. Sen takia, että mä teen tässä näitä... Mä teen tässä näitä hommia. 19.4. tonne. Ton nimeksi laitetaan. Ei se anna tehdä tätä. Teestä kun painetaan. Joo, kattokaa nyt mitä tää tekee. Ettehän te sitä näe. Millä tän saa? Tää taas tekee ihan mitä sattuu täällä.
Laitetaan se tollaseksi. Se menee nyt sinne. Ja sitten laitetaan se vielä JPEG-keinä menee talteen. Kun on erittäin tärkeää, että on tällainen järjestelmä, missä on nämä asiapaperit tallessa. Tällaista viranomaismielivaltaa vastaan ei voi oikein muuten taistella. Ja sitten kun täällä on tällaisia lilahavuseloita, mitkä tekee näitä tietotekniitä ratkaisuja, niin varmuuskopiopalvelimet pitää olla internetin toisessa päässä. Ihan ettei ne tiedot. Ajatelkaa nyt, jos mulla on joku valitusaika vaikka ensi viikolla. Tähän joku lilahavuselan komppania tulee ja me viemme koneet tutkimuksiin. Haluamme tutkia, oletteko tukeneet kodittomien kissojen elämää, miten paljon, niin vähän en pysty niinku tekemään mitään. Niin tässä pitää tätä mielivaltaa vastaakin jo oikeasti jollain tavalla niinku vastaan vääntää ja kääntää. Niin onhan tää aika perin ihmeellistä. Nyt laitetaan se kiinni, ne on nyt tallessa ja nyt mä haen noit näppäimistöjä tässä. Mä vaan ihan kaikki nämä näppäimistöt tällaisia. Niin, mä en tiedä johtuuko se siitä. Käydään Mitä täällä on jotain ihme kakkakikkareita tällä lattialla? Käydään katsomassa löytyykö täältä näppäimistöjä. Niitä olisi. Nyt vaihdetaan ne kaikki. Jos se loppuu toi sekoilu siihen. Katsotaan. Ja harjoitellaan asiaa. Se olisi kans ihan hyvä, jos homma toimisi. Tossahan noit on. Tossa on yksi ja tossa on toinen. On nää keskusvarastot hyvä olla olemassa silleen, että saa hommaa eteenpäin. Tää on tämmönen näppärä pikkunen näppis. Mä en tiedä se. Keytronikin kliksunäppis, tosin ei sillä ei voi tehdä töitä. Sillä ei voi tehdä niinku töitä, jos joku nukkuu, kun kuuluu semmonen klok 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 klok. Joo. Joo. Nyt laitetaan tähän nyt sitten uusi näppäimistä. Missäs tää on tää? Tää menee. Taas tällainen. Mihin se? Mihin se oikeasti menee? No toi johto. Mihin se menee? Nyt se hävisi se johto meinaa. Oliko se tää? Kiva kun olisi vähän
Mihin ihmeeseen se menee? Onks tää nyt sit tänne? Mistä tää tulee? Onko tää? Miten tää nyt on tällainen? Tää menee suoraan tonne. Tuleeko tää nyt täältä jostain? Mä veikkaan, että tääkin näppis on ihan ehjä, mutta tässä on joku juttu nyt, miksi tää ei, miksi se arpoo. Mikä loppu tää? Motonetti, hyvityskuitti, roski. Tää. Tippuu joku tärkeä juttu. Siivotaan pöytä, puhallellaan pölyt pois. Noin. Pölyt pois. Mihin tän nyt laitetaan? Tonne päälle. Sitten tähän laitetaan. Tuolle ei ole tilaa. On siellä vielä yhdelle tilaa. Laitetaan se tohon. Katsotaan miten tää tällainen näppäimistä. On tää vähän tällainen pien tirppu, mutta koitetaan tälle. Laitetaan se tohon uspimpiin. Siinä ei enää sitten olekaan tilaa. Koneen takana on vielä yhdelle tilaa sitten. Tässä on nyt sitten se ongelma, että riittääkö täällä sitten se sähkö, kun täällä ei ole lisävirran syöttöä tälle hommalle. Hei, sitten tuolla ylhäällä on yksi näppä. Näppäimistö. Siinä on nyt tollanen. Tossa on nyt tollanen. Viedään tonne ylös vielä. Yksi näppäimistö. Mistähän sen johto muuten tulee? Täällä on tällainen kutu. Kutukulma. Mä vähän tällaista. Mä meni poikki. Katsotaas, tämä, mihin tämä menee. Mihin tämä? Tosta pitää päästä. Nyt vähän hankalaa. Hankalaa tässä tää homma. Noin.
Se laitetaan siihen. Toi on tossa. Tää laitetaan. Tää on vähän väärän kokoinen muuten. No, tätä tota... Tätä tullaan tarkkailemaan. Nyt siellä on... Tuohon on tärkeä, että täällä ei sitten ole mitään. Ne pitää olla siinä paikallaan. Tää on vähän huono mittainen tässä. No, mutta se nyt menee siinä. Nyt lähdetään... Kytkentä hommiin. Kohta lähdetään suihkuun. Toi on hyvä olla toi homma tossa silleen, että tärkeetä on erittäin tärkeää on pitää huolta tosta tota systeemistä. Mistä tää? Mihin tää menee? Häh? Se menee tänne. Onko se nyt sit tämä? Nyt on ainakin kaikki samaa sarjaa nämä johdot. Ja nyt meillä pitäisi niinku teoriassa toimia tämä homma. Mikäli tässä hupissa vaan riittää sähkösyöttöä. No, miksi et sä osu sinne? No, voi vitsi. Näin päin. No, mikä tässä nyt on? Tää on vähän taipuna. Käännetään vähän tosta noin. Nyt se pitäisi mennä sinne. Miks et sä mee? Häh? Hampas. Väsyy käsi tässä asennossa. Nyt käyntiin tää laitos. Katsotaan, lähteekö tämä tästä mitenkä hyvin käyntiin. Toi lähti käy. Miksei toi muuten lähtenyt toi monitori päälle? Häh? Toi ei lähtenyt päälle.
Ainakin tää toimii. Miksei toi toimi? Ei lähde käyntiin toi monitori. Tää lähti. Meillä on jossain se... Joo, se meni uinutilaan. Miksi? Mut nyt se pitäis kaiken järjen mukaan täällä toimii, mut se ei toimi täällä. Siinä on nyt vielä näitä näppiksiä. Mä en tiedä, onks tää nyt sitten... Kuinka tää on sitten tota... Lähtiks toika päälle? Toi lähti päälle. Toi monitori ei lähtenyt päälle. Mistä se johtuu? Aletaan tutkimaan asiaa. No niin, nyt se toimii tuolla ja ylhäällä ja tossa näkyy monitorit ja... Pölyjähän täällä pitäis kuulkaas ihmiset pyyhkiä, eikö vaan? Mut se on niin vaikeeta. Se on kuulkaa niin vaikeeta se pölyjen pyyhkiminen. Tiedätte varmaan.